puhtaan raaka-aineen meidän ruokille. Niin hänen osuudensa ruokavaltuudelta on sivastanut aivan olemattomasti. Näiden hintaesimerkkien kautta te näette konkreettisesti, millaisilla hinnoilla suomalainen tuottaja tänä päivänä tuottaa. Eli kun nautitte suomalaista ruoasta, niin toivoisin teidän muistamaan ja myös viemään viestiä eteenpäin eri tahoille siitä, että jotta tulevaisuudessakin kyetään suomalaista ruokaa tässä maassa nauttimaan, niin monen asian on muututtava, tuottajan on saatava oikeudenmukainen hinta ruoasta. Kiitoksia, kun olette tulleet paikalle. Oikein hyviä ostoksia. Ja täällä puhui Juha Marttila, MTK:n puheenjohtaja. Sitten Sammo Svensson. Ja det som Böling från SLC och jag önskar er välkomna i Norge till Snarinken och vår info om inhemsk mat och nästa väldigt låga pris. Det här är en sak som vi vill väcka uppmärksamhet med, att konsumenterna kan köpa till producenternas pris som han får när han säljer sina produkter till industrin och till förädlarna. Det här ett tillfälle för er att köpa till dagspriser som finns ute på gårdarna. Och det här är ingenting som vi kan leva med i fortsättningen. För vi vill tänka resten för att köpa direkt och få priserna via kvalitetsmedvetenhet och via ökad efterfrågan på våra produkter. Vi har höga kostnader och vi kan inte i längden sälja dessa priser. Tack för att ni har kommit hit i så här stor omfattning och välkomna på uppköp. Hyvää päivää, helsinkiläiset. Olen Vehmolta sianlihan tuottaja Elina Heino. Ja tässä yhteydessä, kun aina jännittää niin kovasti, niin luen kyllä paperissa, mitä olen teille ajatellut kertoa. Olen täällä siksi, että suomalainen sianliha on aivan aliarvostettua Suomen maassa. Suomalainen sianliha on kaupassa ulkolaisen lihan rinnalla samanarvoista, vaikka eroavaisuuksia on meidän hyväksi. Suomalainen sika on saanut pitää häntänsä, tuotantomme on salmonella vapaata. Lääkkeitä käytetään vähemmän ja tilaa on suomalaisella sijalla enemmän. Näiden seikkojen luulisi tuovan lisää arvoa suomalaiselle sianlihalle kaupan kanssa neuvoteltaessa. Teollisuus neuvottelee kaupan kanssa hinnoista, mutta ei. Miksi ei? Suomalaisesta sianlihasta on jo pulaa, mikä pitäisi näkyä tuottajahintojen nousuna, mutta näkyy vain kohonneina kuluttajahintoina. Miksi? Tuottajan saama noin euro 70 lihakilosta on vajaa 20% täälläkin myytävästä porsaan palapaistista. Teollisuuden ja kaupan on apatessa siitä 70%. Miksi se, joka tekee eniten, saa vähiten? Hei, olen Stina Lerkki, alastarolainen kananmunatuottaja. Kananmuna-alalla on suuret investoinnit takana. Häkkidirektiivi maksoi alalle 60 miljoonaa euroa. Kauppa on rohmunut valtaosan kananmunien hinnan noususta. Elintarviketiedon mukaan kananmunien vähittäishinta on noussut selvästi viimeisen 12 kuukauden aikana. Syyskuusta 2011 syyskuuhun 2012 munien veroton kuluttajahinta on noussut keskimäärin 84 sentistä kilo 4,21 euroa kilo.
Tuottajalle on jäänyt tästä hinnan noususta keskimäärin 15 senttiä kilo. Kuluttajahinnon nousua on perusteltu julkisuudessa vanhanmallisten häkkikanaloiden kiellosta johtuvalla tuotannon vähentymisellä. Tällä hetkellä Suomessa munia tuotetaankin vain virikehäkeissä, lattiakanaloissa tai luomuna. Suomalainen kananmunatuotanto on maailman parasta. Suomessa ei ole löydetty salmonellaa vähittäismyynnistä moneen vuoteen. Suomessa toimeenpantiin häkkidirektiivi tämän vuoden alusta 100-prosenttisesti, toisin kuin monissa muissa EU-maissa. Suomalaista kananmunaa voi syödä vaikka raakana. Mielestäni tuottajahinnan tulisi nousta samassa suhteessa kuluttajahinnan kanssa. Kiitoksia oikein paljon näistä käytännön esimerkkeistä. Tällaisessa Suomessa elämme, mutta onneksi asioita voidaan muuttaa. Tervetuloa, avataan myynti. Ottakaa huomioon, että täällä on useita myyntipisteitä, joissa on ihan erilaisia tuotteita. Huominen kaveri!